Kansan musikantin päiväkirja. Ensimmäinen joulukuuta. Tänään mietimme keltanuttuisen tontun kanssa, että mitä kaikkea jouluun kuuluu. Mitä jouluvalmisteluja teemme? Joulun odotus on aina todella jännittävää aikaa. Onneksi on niin paljon kaikkea kivaa tekemistä, ennen kuin tonttula on valmis joulua varten. Hei, keltanuttuinen tonttu! Hei, Miisa! Tuleppa ottamaan kanssani mukillinen höyryävä ihanan lämmiltä glögiä. Mielelläni kiitos. Mä kaadan tästä sun. Mikä sinun mielestäsi joulussa on kaikkein tärkeintä? Ihana yhdessä oleminen ja kaikkien asioiden yhdessä tekeminen. Joulussa on kyllä tosi paljon kaikkea valmisteltavaa. Niin sanoppa se. Pitää laittaa kanojen lampaiden ja hevosten tallit kuntoon ja laittaa sinne joulua ja siivota askarrella ja ne joulukortit. No niinpä! Ja tanssia tietenkin ja laulaa joululauluja. Sitä ei sovi kyllä missään tapauksessa unohtaa. Onneksi joulussa on niin paljon kaikkea kivaa tekemistä. Ei muuten kyllä millään jaksaisi odottaa. Niinpä. Joululle! Tänään mietimme keltanuttuisen tontun kanssa, että mitä kaikkea jouluun kuuluu. Mitä jouluvalmisteluja teemme? Joulun odotus on aina todella jännittävää aikaa. Onneksi on niin paljon kaikkea kivaa tekemistä, ennen kuin tonttula on valmis joulua varten.